Riittää sitä vai laitat tuohon? Ihan oman tunnon mukaan. On. Se siis 40 järjettiin, että tää on täysin kiellettyä tässä. Jos ymmärrän, mitä takia tää täytyy tulla ilmestyä. Niin siellä on yksi paikka tuolla ja käsittääkseni täällä on joku sisähallikin. No ei se oo kesällä auki. Mä en maha sille. En minäkään.